Joo. Jaa, miten sitä on? Aamupäivällä. Siellä odottaa hetkinen, on joka koukussa kala. Joo. Täällä on enemmän kuin yksi mullakin täällä. Aika paljon Suomessa. Varmaan 100. Siitä tuli. Joo, ei moni ymmärrä, kuinka ne ottaa tyhjää koukkuun. Aina kyllä moni ihmettelee, mutta kun ahvenkin ottaa tyhjää koukkuun. On ne aika tyhmiä. Jos on nälkä. Niin. Tonkin laatikkoa. Joo. Yritetään, joka. Tuossa on minä kotiin.